Noin taas vähän Far Cryta. Tulee joku Ebin jätkä. Mikä me kohta nappaa nirkki. Aha. Jaa. Noin. Siitä spotattiin ne jätket. Täällä. Siellä on tuommo. Oho. Onks siellä vielä joku? Mulla on se koira siinä. Of course you have a friend. It's hot. Ja siitä niin. Pussit. Jätkä kuule, meinaatko sä niinku olla huomaamatta, että sieltä on jätkä tapettu? Käy. Kyllä, minä voin vaan ampua sen. Jaa... Come on! Porukkat hei. Ja te vielä sinne. Noin. Lippu salkuun. Siitä vähän sideharsoa ympärille ja uusiin haasteisiin. Noni. Tässä sormi suoraksi ja sitten todetaan. Ikävä seikka, että täällä Hemmetin saarella enää yksi tommonen, mitä mä en oo vetänyt. Joten me vedetään se. Ja sitten keksitään jotain muuta tekemistä. Ei oteta tästä mitään. Otetaanpas. Sukelletaan pitkin. Siellä on joku juippi, jonka kimpus on koira. Haukunnasta päätellen ja siitä, että se joku huussa tai kiroili. Ja... Onko täällä jotain, mistä mä saisin jotain siistiä nahkoja? Ai niin, pitäisi ladata näinkin. Tässä on hyvä. Voi ladata ja juosta. Tää no. Niin. Mä tiedän, kulkeeko tää yhtään sen nopeammin, mutta voi pahan kumminkin. Ja siinä mulla onkin panokset täynnä. Siellä niin on teidän mahtipeissi. Tässä jos me saatais C4 aikaa. Nyt kun on näin kivasti.
Miinoin mulla ei jostain syystä oo. Vai onko? Ei oo. Op. Siellä on joku snipan kanssa. Kaksi. Kolme. Anyone else? Joku. No sieltähän löytyy. Taas yksi snipa. Sniper base. Kierretään tästä hitaa. Ah, siellä vielä. Nyt olisi snipalle käyttöä, mutta kun mulla ei ole sitä, niin me ei lähdetä hakemaan. Taas, mites me päästäis tonne kaupunkiin? Tai... Näis kato. Itse kun mä en oo pitkä aikaa tehnyt vallannut tukikohtaa ilman jousipyssyä tai snipaa. Ei ollut tarvetta, tai no, niin. Mä oon niin kiintynyt snipaan ja jousipyssyyn. Oh shit. Jonkinlainen auto sieltä tulee. Tyhmät. Moi. No. Käytetään tätä hyväksi. Ouch. I will show you how. Aha. Jokonen listi. Ei. Pääsemme tosta. Pääsenhän minä. Noin. Katsotaan monta siihen menee. Mites te on? Mitä te ammutte? Mikä siinä mun C4:n viereen? Säästetään sen myöhemmäksi. Pitäis päästä painamaan tuota laukua tai katkaisemaan toi hälytys. No. Joku palaa. Upp. Taas piiloo. Oletteks te oikeis kohdas? No, kokeillaan. No effect on targets. Let's try again. No otetaas tosta toi ensin. Noin. Aa. Se oli aika hienosti. Siitä molemmat meni oma että viha. Sinne niin. Noin. Ouch.
Ha! Ja siinä meni toinen peissi. Tässä ei tullut pitkä pätkä. Nyt taas liekin heitä ja mennään tekemään se kampanja tehty. Auts. Vah. Just näin. Kiva. Oli oikein kiva. Juu. Onks täällä jotain hauskaa? Maybe Dennis knows more about Hoyt. No Hoyt. Mennään sitten tekee toi kampanjan tehtävä, kun ei mulla on muutakaan enää tässä. Special. Flame Tower. Tarkoittaako se nyt, että se on käytössä? Nyt se on käytössä. Laitetaan se vaikka tohon. Sitten otetaan, mulla on shotgun, mulla on assault rifle. Hey, Dennis? Jason, what did you find? The vision led me to the man in white. Turns out he's a spy or something. Funny. I've never just heard. Mutta meidän ei tarvitse kuunnella niin. Pitää odottaa, että se puhuu lopulta. There's a man here on the island. Yeah, he told me of the boss's boss, Hoyt. Hoyt Valka. Stay away from me, Jason. You think Vaas is crazy? All the evil on the island, it comes from Hoyt. Wah. He took Vaas's mind away from him. It is he who pulls the strings. Wow. Uh-huh. Okay, I'll be careful. No. Sitten me tiedetään, mihin meidän pitää mennä. Eiku, noin. Sinne pitää mennä, niin mennään sit tonne noin. Tää on yks kampanjan tehtävä, mut ku mä viittin pelata muita juttuja tehdä. Ja täällä on jäänyt tällaista. No ei se mua haittaa. Siitä niin auto. Voisinhan mä nyt wanted tehtäviäkin tehdä. Mutta mennään nyt tekemään se, kun se on niin kiva tehtävä. Vah. Väitettekö, ettei tästä mene tietä? Väittäkää sitten. Siinä on jonkinlainen kirstu. Noin. Saatiin vähän mammonaa ja panoksia tähän. Vähän mighty magnum. Vai mikäli jää. Oh, karhu. Nyt ei oo deshu, mutta kai se tälläkin kuolee. Ja hei, tuus takas. Ha! Tyhmä. Ouch. No. Ei sitten. Hoidetaan sitten M16. En mä tiedä, onko se 16. Kai se toi on. Lataa se. No olis kannattanut ehkä ottaa vähän CN-lasia mukaan, mutta ei se ei sitten. Ja me lähestymme nyt tehtäväaluetta. Tuosta se alkaakin. Mistä mä painon X? Vah. Gotta try the flamethrower.
Musiikki on tietenkin hieno. Tulkaas tänne, dogit. Haluatteko leikkiä kanssani? Don't play with me. Siinä on tätä. Se nyt ruumit kärtsä. Ja sitten... Eikö se syttynyt? Oho. Tartus nyt noin. Mennään eteenpäin. Onko tuo ensin? No niin jo. Ja kaikki poltetaan tänään. Ouch. Grenade. Grenade. Sinne niin vaan. Ladataan sitä mahtia sen. Tartuttiin mä ton tulipalan tohon taloon. No. That's one down. One down. Four left. Yes, I love this thing. Of course you love it. Polttaaks se kaiken huumeen? No kun mä saisin skopata. Tai no, mä saisin sen, mutta mä en oo ottanut sitä. Three more to go. Awesome. Fire! Mr. Burns, you will be burned. It's number three. Man, I love this thing. Joo, se sanoi se jo. Excuse me. Come on. Sieltä pääsin sisään. And number four goes up in smoke. Juu, vielä yksi. Siellä on yksi. Tuolla on lisää.
Ottaks mut granaatit? Ei! Ouch. Missed me. Fuck yeah! Burn. Taas. Tarvitsemme sinua. Burn, baby, burn! Burn that mama down! Ouch. En mä osaa tätä kieltä, mutta ihana musiikki. Eiks mä ottanut sinkoa tai granaatin heitintä? No voi... Siihen meni meinu, hieno. Lopetetaan tää pelleily ja mennään läpi. That's a lot of weed. Yes, I love this thing. Of course. Korjaa sitten. Leviä tuli, leviä. Ja sinne meni se. Se menee kohta. Ja... Uskaltaisikohan tossa punaisen yli kävellä? Uskalta. Number 3! Man, I love this thing! Sieltä se. Sieltä semmonen ja... No. Come on. And number 4 goes up in smoke. Sieltä, no. Eikö se vikare sitten nytkään palaa?
Vitsi. Where? Siellä. Siis se kamikasi jätkää. Siellä tuli sellainen jätkä. Ouch. Siitä semmonen. Ja fire. Pala. Ja no, sitten on pakko ottaa AK. Siihen on panoksia nimittäin. Oi vitsi. Palas nyt. Ouch. Ei. Mä voin pistolin kuunnella ikuisesti tästä. Pistolin tarvii aikaa tähtäyksiä ja latauksia. No, taas tarvittais tulipalo. Noin, jos se nyt palaisi loppuvasti. Sit loppuu virta. Number 5 was totally worth it. Taas nyt. Siis se ihminen jatkaa. Diving. Tässä sieltä ei tule mitään haikalaa. No. No. 15. Come on. Eikä me joudu aloittaa alusta. En. Noin. Noin.
Noin. Oh. No mitä tota iso jätkää vastaan? Noin. Siitä saadaan aseeseen panokseen. Ouch. Noin. Vähän on hidas. Ouch. Hei, sut lähti jo kypärä. Noin. Ja sitten näin. Ja sinne. Sinä siitä, ruuttus. Ja onks siellä vielä joku? Hiihtämäs. Siitä semmonen. Ja sinne meni. Ja sitten uidaan pois. Uidaan hankitaan. Siinä oli jonkinlainen pätkä Far Cry 3. Skill point. Noin. Tuolta tultiin kivasti tänne. No etkä löydä. Mä löydän sut. Nice shot. Miks mä polttanut nää jo kerran? Siellä. Noin. You wanna say something? Or run to the water? Joo. Medikit. Joo. Hetkinen. Mitä tämä on? Mitä tämä mastervene on? Sinne uppos. Ui. No. Ja no, lopetetaan tähän näin. Saa nähdä milloin pelaillaan seuraavan kerran Far Cry 3, sillä mulla ei ole yhtään kampanjan tasoa enää jäljellä. Eikö siis saaren, täällä saarella enää ole yhtään tämmöstä tai sellaista outpostia, niin eipä voi niitäkään valtailla, joten minäpä koeta vetää tarina jossain vaiheessa siihen malliin, että päästään taas pelaamaan tätä ihanaa sooloilua. Kiitos.